No hay. Hi. Yes. We're looking for Antoine. So you're the band? Yeah. Okay, this way. Äänipäistä sanoa sanat. I can't believe this. Joo, mä en ole nähnyt tota vaan ton jälkeen niin pitkään aikaa. Siinä oli tuttuja kasvoja ja muutakin. Siinä oli ainakin nykyisin kansanedustajana vaikuttanut. Jani Toivola oli tuossa. Ville Valo on tossa. Joo. Mutta sä olit siellä kanssa. Siis lauloit sä noita sanoja.